narusta. Siinä mä menen silti tonne kiperään. Odota. Sinne alas. Siellä alhaalla on se paikka. Äiti, mä oon ottanut tän paidan pois, kun on ollut edes 10 päivä. Tuu toiselle puolelle. Noin. Pidäs 2 kädellä siitä narusta kiinni. Miro tulee tänne. Nyt väistetään, kun Miska tulee. Tule. Ei kun tuu tänne mun kanssa. Viepä se talliin se. Se on siinä, missä tuisku oli. Mihin sä meet? No kun sä ohjaat, mihin se menee. Tää ei ole. Sakki.